そうですね、あの毎年、テーマを日本と、フィンランド側とで共通に取り組むテーマを、決めて、そしてあの取り組んできました。であの、フィンランドと、日本の秋田を交互に、会場にするということでしたけれども、途中新型コロナウイルスがあの、であの開催が日本が3回ぐらい続きましたけれども、これからも、できたら交互に、共通のテーマを話し合いながら、やっていけたらいいなというふうに思っています。Elikkä ensin tota, yhteisen näyttelyn tietysti hyvissä ajoin me olemme, tai suomalainen osapuoli ja japanilainen osapuoli yhdessä tota, keskustelevat, minkälainen teema sopisi seuraavalle yhteisen näyttelylle. Ja näiden pohjalla sitten valitaan joku tietty teema. Ja sitten joka tapauksessa sitten aikaisemmin, tai koko ajan tota, mielessä, että joka tapauksessa yhteisen näyttely pitää kummassakin maassa vuorottelemaan. Esimerkiksi tässä tapauksessa ensin tuota, Suomessa ja sitten jossain vaiheessa sitten tämä siirtyy Japaniin, eli Akitaan ja toisinpäin. Ja sitten tietysti korona katkaisi jokan semmoisen suora kontaktia, mutta kyllä ihan jatkossakin, jos tuota, tämä apuraha tai jossakin rahoitus on järjestynyt, niin sitten meillä on hyvät mahdollisuudet lähettää toinen osapuoli sitten toiseen maahan. Ehkä suomalaisen opettaja sitten joskus tulevaisuudessa myös oppilaat voisi lähdetä yhdessä sitten Japaniin, Akitaan. Ja yhdessä sitten tehdään sitten esimerkiksi näyttelyasettelut asettelutyöt ja keskustelut yhdessä. Ja toisinpäin Japanissa lähtee opettajan johdolla taas pieni ryhmä opiskelijoita sitten Suomeen ja sitten vaihdetaan mielipiteitä ja startupin pitää sitten hauskaa tulevaisuudessakin. Niin. Teidän teema oli Wonder Creatures. Okay. Mm-hmm. The power to make the future come true. Yes, that's right. Mm-hmm. Eli miten te ajattelitte se tulevaisuus näkyisi Japanissa ja Suomessa tämän niin kuin, taiden mukaan? Ano, 今回だから、一応想像上のこういったあの、生き物というかそういったものはだから未来を明るくしてくる可能性があるということで、実際にあのこのですから今回のテーマを目的と、テーマこれだからこれをだからテーマとして作品作りをして、それで最終的には何を目論んでおられるでしょうか。どういうことを目標に。それは、この交流展が始まってからずっと、大切にしてきたことは、まあどちらも日本の北方にある秋田の、子どもたちで、フィンランドも、北方圏にあるその北国の子どもたちが、共通する、部分もあるし、すごく違う国も違うし地域も違うから違う部分もある。そこで同じ年代の子どもたちが、同じ、テーマに基づいて作品を作る行為、それによって、自分たちの文化やふるさとの文化がより深く分かったり、自分のふるさとと、や自分が、素晴らしいものだという価値をしっかりと見出したり、国際交流を通してそれを、見出すことが、目的です。だからいわゆる地域にあって自分たちの地域をどうやって作っていくか、それを愛する、そういう、 こう 目を作るということが、その人材育成が目的です。よパーテーマはここはとためらみえらすにいねったテレストタして言ってないねテーマです。ja sen pohjalta sitten me mietitään esimerkiksi suomalaiset ottavat yhteyttä vastaavallisen japanilaisen opiskelijan ja vaihdetaan mielipiteitä. Ja sitten joka tapauksessa Suomessa ja sitten Japanissa, Pohjois-Japanissa näistä luonnonolosuhteista ja muut asiat aika paljon yhtäläisiä elementtejä, yhtäläisiä asioita. Ja toisaalta tietysti
osittain kulttuuritausta ja myös uskontotausta ja muut asiat hiukan tietysti eroavat toisistaan. Mutta silti tutkimalla toisen maan olosuhteita, niin sitten pystyy myös arvostamaan oman maan tai oman alueen arvoa. Että sillä tavoin voisi syventyä ajatuksia vielä siis omasta maasta ja omasta alueesta. Se on päätarvo. Mä löysin tuosta paperista, missä oli kirjoitettu tietoja, niin siinä oli, niin kuin Japanissa oli kerrottu, että siinä oli paljon niin kuin ajatuksia tai mielikuvituksia, ja sitten oli tehty anime niistä ja tälleen, jossa kerrottiin niitä rakkautta niin kuin luonnosta mukaan. Niin oliko toi teidän mielessä, kun te niin kuin opetitte teidän oppilaita niin kuin piirtämään tai jotain tällaisia, niin, mitä teidän tässä? Oliko mitään? だからもちろんだから今回のテーマに基づいて、こういったいわゆる、まあ、生き物っていうかそういうものを一応みんな想像されたわけですけど、まあ、それとだから皆さん例えば秋田で住んでいる環境というか自然との接触点、まあ、そういったものについてはどういうふうにお考えでしょうか。そうですね、まあ、秋田もフィンランドもいわゆる森とか自然、そういうものから、まあ、フィンランドであればトロールとか、まあ、秋田であればナマハゲというような自然から来る神様みたいなものが伝統的にあるんですよね。でそういうものを大切にしてきた文化をもう一回しっかり、新しい、今の子どもたちが、古いそういう自然と共生してきて自然を神と崇めてきたりしたことを踏まえて新しいやっぱりそういう生き物を創造するという行為を通して未来を開いていけたらというふうに考えています。エリカとタヤパニスタイポーシヤパニスタスオメスタアイカポレサマンタサマンカルタイシャタピールテイタドアノスタエリカモレマスマサヒルビタンパレメッツヤヤテルシヤルベヤヤムイタベシエレメンティアヤシッテイルマスの件でシエラサタヒビタロンタフンマサキマサヤテキルミタキヤパニスタポーシヤパニスタヤメランパレナイタイタラクシヤヤシッテネアイコーナミヤスソメサキネウスコッティエタロンノサンユマリアニクヌエスメルキトマネアハモクヌムーミタイヒヨクタマネアハモタトントヤセオヌロンノンオレントやヤッパニスタキンペリアテスだとかメダルシスペリンテネンウスコントク浸透来年世間とったウスコタイタヨカイセッサエシネッサやヨシとったヨクとったローナアイヘッサンアイナユマリアヨカパイカスエリカタラタボエントタボイシカツオタクセパネタminkälainen olosuhteita oli aikoina Japanissa. Ja sitten toisaalta suomalaiset katsovat taaksepäin. Ja näiden pohjalta sitten molempien maiden lapset tai opiskelijat ovat pikkuhiljaa hyvän syventävät ajatuksia. Ja sitten miten tulevaisuuteen katsoen, niin miten tämä kehitys jatkuu vai ei. Mutta joka tapauksessa pohjautuu kaikki entisen aikojen tämmöisen ajatuksen. Okei, mulla on viimeinen kysymys. Niin? Ja mä haluaisin, että kaikki osallistuu ja kertoo niiden omat muistot, hyvät muistot, kun on niinku työskennellyt tämän koulun kanssa. Anteeksi? Hyvät muistot, mitä, kun te olette työskennellyt tämän koulun kanssa yhteen. Joo, niin. Että jokainen kertoo niiden oma hyvä muisti. Ivan takara こういった形で5年程度ですから、お互いこういった形で交流を始めて、それでまあ、これまでこういった交流をしたことについて、良かったなと感じることはどういう点がありますか？いや、本当は直接的に、生徒同士が、話し合ったり、作品について語り合ったりしたいなと思っていたんだけども距離が遠いことや、交通費が高いことなど困難な問題はありました。でも、まあ、昨今 の ICT の、環境の整備によって時差がありながらも、
遠隔で、先生方、フィンランドの先生が秋田の子どもたちの作品についての講評会をしたりとか、まあ、直接、今年の、2月には、フィンランドの4名の先生方が秋田に来てくださって、直接その作品について、語ってくださったり交流ができたこと、まあ、そういうことを積み重ねてきて、それぞれの子どもたちがものすごく楽しそうに、自分たちが創作したことの、意義を子どもたち自身が感じているということが、素晴らしい成果だというふうに思います。テルスタヨシトタヤパニアソミナプリマイタニエミテンカンオングリアセスカンサキャミセスエリカヨシトタナインキンオリアシアにセテンテルステメボシメタパタパトラカストとかムタテルステメダンバリラにピッカマタコンカーレさんとかったキロメトルにエセミテカヘルボシオンにしてセントレトタトダルカーレステヤヌテテルステヒューカーネライトテステアイナサントとオペテタラテバトイセンマーハヤトイセンパイMutta kuitenkin onneksi meillä on niin kutsuttu nettiyhteydet. Ja nettiyhteydet tekee niin, että vaikka meidän parin on niin pitkä matka, mutta silti aika pitkälle voisi keskustella ja sitten vaihtaa mielipiteitä. Ja sitten tietysti opettaja lähtee toiseen maahan, niin sitten silloin mukana sitten oppilaiden ajatuksia toisin kuin näiden töiden muodossa, ja tietysti he ovat kuunnelleet opiskelijan mielipiteitä ja ajatuksia, niin sitten ainakin välittyy välillisesti toiselle osapuolelle. Mutta kuitenkin jossakin vaiheessa, jos kaikki rahoitus ja muut järjestyy, niin kyllä mielelläni toteuttaa sellainen kanssakäyminen, että esimerkiksi opettajohdolla Suomesta muutamia ehkä opiskella japania ja kasvuttaen sitten todella paikan päällä sitten vaihtaa mielipiteitä ja sitten sillä tavalla toivottavasti syventyy tämä yhteistyö suhteen. Kiitos. Domaito. Kiitos.